1700-luvulla ollut... Kuinka innostuit lähtemään tänne tutustumaan niittykasveihin? No meillä opettaja ehdotti, että lähettäisiin tänne käymään, että kun meillä on luonnonkasvitunnistus tulossa ja muutenkin puutarha-alalle, kun opiskellaan, niin pitää oppia näitä luonnonkasveja, niin sitten ihan sen pohjalta lähdettiin tutustumaan ja oppimaan. No, mitä sitten olet oppinut tässä päivän aikana? No, uusia kukkia on tullut opittua ja kerättyä sitten omaan kasvioon vähän lisää kukkia. Ja onko tarkoituksessa jäädä tähän päivän niitto-osuuteen sitten? No, nyt ei ole tarkoituksena jäädä, että kyllä muuten jäisin, mutta mulla nämä kasvit varmaan kuolee ennen sitä, että mun pitää saada nämä painoa, että ne ei nuukaan. Onko vielä toiveessa oppia sitten jotakin niittykasveista tässä päivän aikana? No, ei nyt ainakaan ihan äkkiä tuu mieleen, että mitä vielä voisi oppia, mutta kyllä sitä varmaan vielä sitten jälkeenpäin tulee harmiteltua, että olisi voinut kysyä jotain. Onko tullut sitten monta uutta lajia täällä tänään esiin? No, onhan noita tullut aika paljon ja ei ole niinku silleen tiennyt sitten niitäkään, että niinku täällä vaan niinku, että mitä vaan tällä Itä-Suomen alueella kasvaa, että nyt sai tietää sitten vähän niitäkin, että mitkä viihtyy enemmän täällä eikä lännessä ja etelässä ollenkaan. Onko tällaista niittykasviaiheista opetusiltapäivää järjestetty aikaisemmin? Sanotaan, että oikeastaan tässä muodossa tämä niittykävely oli nyt tämmöinen uusi kokeilu tässä talkoiden yhteydessä, mutta näitä niittotalkoita on sinänsä järjestetty jo vuodesta muistaakseni 92 tai 93, että nyt on semmoinen 10-vuotisjuhlavuosi saattaa olla, että en ihan tarkkaa aloitusvuotta muista. Ja, päätapahtumahan meillä aina ollut tämä niiton niitto, mutta sitten on aina tähän tapahtumaan yhteyttä välillä yritetty tämmöistä vähän isompaa tapahtumaa, missä on sitten vähän monipuolisemmin, että ja joku pari vuotta sitten oli tämmöinen niittykävely kanssa vähän samantyyppinen, että kerrottiin tästä niittyympäristöstä ja niiden kasveista ja eläinlajistosta, lähinnä perhosista ja hyönteisistä. Mitäs täällä sitten niitetään ja minkälaiselta alueelta? No tässä on, tämähän on tämä entinen Koivuvaaran tila ja tämän tilan laitumet. Tämähän on ollut alun perin lehmien laitumena, siis kaikki nämä metsät tässä ympärillä ja niityt. Ja sitten viimeisemmin hevoslaitumena ja tosiaan niin nyt tästä suurin osa tästä entisestä laidualueesta on lammaslaitumena, että se hoituu niin kuin laiduntamalla. Se on paljon helpompaa, että tämä on aika iso töistä tämä niittäminen. Että sitten on jätetty tämmöinen, tai jäänyt tämmöinen niittyalue, mikä on suunnilleen semmoisen, olisiko vähän vajaa hehtaaria, 0,7 hehtaaria tai jotain tämmöistä, että tämä sitten niitetään käsin tässä. Tämä. Onko vastaavanlaisia tapahtumia tarkoitus järjestää muuallakin Joensuun seudulla? No Joensuussa tämä on oikeastaan ainut paikka, missä nyt tämmöisiä niittotalkoita on järjestetty. Mutta sitten Viinijärvellä on meillä nyt siellä semmoinen pieni niitty siellä aseman lähellä, niin sitä on ruvettu hoitamaan. Vuonna 2008 aloitettiin sen niityhoito ja sitä ihan samalla tavalla talkoilla, viikatteilla niittämällä hoidetaan. Kerran kesässä aina järjestetään tämmöiset talkoot sielläkin sitten, mutta ne on vähän pienimuotoisemmat ja se aluekin on siellä vähän pienempi, että se ei ole niin iso töinen sitten. Miten tällaiset niittotalkoot sitten vetävät yleisöä ja ihmisiä tänne mukaan talkoisiin? No sanotaan, että hyvin vaihtelevasti. Että tämmöisenä vuosina tietysti, kun vähän isompi tapahtuma, että on muutakin tässä tätä oheisohjelmaa, niin silloin se yleensä niin kuin houkuttelee enemmän ihmisiä paikalle. Että siellä pari vuotta sitten, kun oli se niittykävely, niin oli varmaan semmoinen 50 ihmistä. Ja niin kuin varmaan nytkin on tässä ollut semmoinen 50 ihmistä. Että se on jo niin kuin tosi hyvä määrä. Että on ollut vuosia, että täällä on ollut semmoinen 10 hengen joukko niittämässä tätä, että sitten se on tietysti aika iso homma ja vie aikaa paljon enemmän. Että.